Näin siis Heikki Kovalainen ja pieni pettymys. Heikille tuo seitsemäs ruutu on 2000 sekuntia erottaa Mark Webberin ja Heikki Kovalaisen toisistaan. Kimi Räikkönen katse oli kylmä, kun tallikaveri Felipe Massa siihen viereen käveli. Ja Kimi Räikkönen, joka mielellään aina sanoo, että ei hän ole katsonut niitä, miten muut pärjäsivät, niin nyt oli kyllä tarkasti katse siellä tulosmonitorissa myöskin. Räikkönen tutki tilanteen hyvin tarkasti ja varmasti kekä siinä ensimmäiset analyysit sitten myöskin polttoainemääristä heti. Alkaa Räikkösen tietokoneessa raksuttaa huomista kisaa varten. Varmasti aika tarkkaan Kimi katsoo noita eroja muihin. Totta kai, mutta Kimihän on tunnettu siitä, että Kimi ainakaan tällä kaudella kertaakaan vielä lähtenyt kevyenä liikkeelle. Eli kyllä mä uskon, että taktiikka on kohdallaan. Nopeus riittää siihen, että pystyy ottamaan normaalin määrän polttoainetta ja silti Ferrarilla olemaan keuloilla. Tämä on Ferrarille tärkeä kisa. Me ollaan kuitenkin McLaren Mercedesen kotikisassa. Ja tämä on iso sulka italialaishattuun. Räikkönen, Alonso ja Massa siis hetken kuluttua lehdistötilaisuudessa. Siinä on myöskin siis kolmen kärki. Nick Heidfeld huomenna hieno ruutu, neljäs ruutu, kun tuohon kilpailuun startataan. Robert Kubica sitten toinen BMW-kuljettaja siinä heti viidentenä. Mark Webberiltä upea aikaa jo, hän oli kuudes. Heikki Kovalainen siis seitsemäs. Jarno Trulli, Ralf Schumacher, Toyota 2, ruudut 8-9. Ja Lewis Hamilton, jos pystyy kilpailemaan, lähtee huomenna siis kymmenennestä ruudusta. Ja tässä tulee sitten vielä uusintana hidastuksena, ei sitä hidastukseksi kehtaa sanoa, mutta uusintana Kimi Räikkösen paalupaikkakierros. Se on tyylikästä katsottavaa.